Suomi terve, Kalja Porinaan. Nyt on taas näitä Baltian bissejä, eli Carl Friedrich. Nyt on tää Lager-versio, kun viimeksi oli tuo Märzen-versio. Tää on Sakun oluita. Eli virolaista 5% tasan. Se Märzeni oli vähän se jätti hieman ehkä kylmäksi. Lihtne ja aus, heleöljy. Hele olisiko joku vaalea ja öljy on ollut. Noita muita mä en lihtne. Olisiko toi kevyt sitten? Mä en viroa kyllä kovin monta sanaa oletettavasti ossa. Joo, no hyvin laakerilta näyttää. Tämmönen ehkä kullankeltainen on tää väri. Vaaleampiakin on nähty. Okei, mukava tasapainoinen maku. Mukavasti maltaisuuttakin tuossa hieman on. Tämä on kyllä ehdottomasti parempaa kuin se Märzen versio. Kukapa olisi uskonut. Olut ehkä parhaimmillaan on just tämmönen 5% vahvu, niin se on mukavasti tuo pientä semmoista tanakkuutta luo tuohon meininkiin. Tämä oli hyvä. Ja terveisiä sinne mökön luolaan ja kiitoksia Kauhavan Matiakselle. Morjens.